kyllähän tämä opetti hirveästi siitä, että mitä se arina on ja se osuustoiminnallisuus tuli vahvasti esiin ja toivon, että sitä niin kuin ylläpidetään ja pidetään tärkeänä jatkossakin. Viikonloppu on oikein kivasti ja on tutustunut tosi moniin uusiin ihmisiin täällä. Ja täällä on ollut hienosti koolla niin kuin sekä operatiivista johtoa ja hallinnon väkeä, ja hallitus- ja neuvostojen edustajista ja avekkeja. 130 henkeä yhteensä, eli tosi suuri määrä. Ja Levi on tarjonnut erinomaiset puitteet tällaiselle verkostoitumiselle ja oppimiselle. No ensinnäkin nyt ollaan vastapidetty Arinan edustajistovaalit ja saatiin mukava määrä uusia edustajiston jäseniä mukaan. Ja sitten rehellisyyden nimissä, niin kyllä tämä on hyvä oppia tämä valmennus aikaisemminkin toiminnassa mukana olleille. Ja meillä on myöskin mukana täällä hallintoneuvoston edustajia ja hallituksen edustajia. Että kokonaisuutena hyvä joukko hallintoa kerralla yhdessä ja saadaan puhuttua tästä osuustoiminnasta ja osuuskaupan tarkoituksesta oikein perusteellisesti. On etukäteistehtävä, mikä tein ja nyt tämä koulutus, mikä täällä on saanut, niin onhan se niin kuin syventänyt tätä osuuskaupan Arinan ja tämän asiakasomistajuuden niin kuin merkitystä itselle ja asiakkaille. Ja niin kuin olen itse ollut 4 kautta edustajistossa ja nyt 3 kautta täyteen hallintoneuvostossa, niin sillä tavalla niin kuin Arina ja S-ryhmän toiminta on tuttua sitten hallinnosta ja aina asiakkuuteen asti. On kyllä oikeasti todella hyvät fiilikset. Siis meillä on ollut uskomattoman hyviä keskusteluja. Ja kaikki palaute, mitä olen saanut edustajistolta, niin on sellaista, että ollaan annettu oikeaa tietoa, joka helpottaa heidän työskentelyä jatkossa. Niin on ollut oikein mielenkiintoista, että on saanut lisää tietoa. Ja sitten on päässyt tutustumaan paremmin ihmisiin, että tietää, että mitkä ihmisten taustat ja että jotkut on ollut jo pitemmänkin ajan vaikuttajana ja osa on taas sitten niin, että on tämmöisiä ensikertalaisia niin kuin minä. Workplace antaa mahdollisuuden, kun asia tulee mieleen, kysymys, niin heti välittömästi saada sen kysymyksen esille keskusteluun, pohdittavaksi, ideoitavaksi. Ja silloinkin, jos ei rohkene aina avata suutaan tuolla kokousyhteisössä, niin Workplace on avoin antamaan puitteet kaikille kysymyksille. Ja se on nimenomaan sitä tätä päivää, että nyt ehkä niin kuin viime kaudella, jos ajattelin, että olin edustajana, niin oli ehkä enemmän semmoista, että tuli kauheat lataukset sitten niihin pariin kokoukseen, mitä nähtiin. Mutta nyt näin, aina kun tulee reaaliaikaisesti jotain kysyttävää, niin kyllä meillä suuret odotukset varmaan tämä suhteen, että oikeastikin sitten se viesti tulee niin kuin ajallaan perille, että pystytään reagoimaan myös nopeammin siihen, eikä 1,5 vuoden viiveellä. Toivoisin semmoista positiivisen viestin viemistä Arinasta ja meidän upeista palveluista ja toiminnasta semmoisille henkilöille, jotka ei tunne vielä meitä ja ei ole vielä Arina-omistajia. Kyllä mä toivon, että ne niin kuin tästä innostuvat ja alkavat keskustelemaan ja tosiaan tuovat sitä viestiä sieltä omistajilta tänne meille, niin kuin yrityksen johdolle ja henkilökunnalle ja sitten toisilta vievät tätä tietämystään ja niitä faktoja, että mitä se osuustoiminta on ja miksi Arina on olemassa, niin vievät sitä viestiä eteenpäin.